mukavaa nähdä täällä teitä näin sankoin joukoin juhlistamassa rakkaan ainejärjestömme 35-vuotisjuhlaa. On ilo juhlistaa jälleen Varrantia yhdessä teidän kanssa. Yhteisöllisyys on meidän tärkein voima. EBQUIS will take us into the category of some of the best business schools in Europe. And if there's anyone here from Aalto or Hanken, we're coming for you. Rakkila on tämmöisen upean taulun, joka tuo lämpöä ja iloa teille. Arvon dekaani, kunniavieraat, hallitus, varranttilaiset ja muu juhlaväki. Lämpimästi tervetuloa viettämään Varrantin 35. vuosijuhlaa. Tuntuu upealta nähdä, mitä kaikkea olemme saaneet aikaan yhdessä vuosijuhlatiimimme kanssa. Nautitaan tänä iltana hyvästä ruoasta ja musiikista. Tanssitaan ja lauletaan. Ja ennen kaikkea nautitaan toistemme seurasta. Rakkaat varranttilaiset, tämä ilta ja viikonloppu on meidän. Kiitos. Te valitsitte juhlapuhujaksi oikean Varrantin tosifanin. Vaalikaa tätä hauskuuden merkitystä ja antakaa sen olla teidän tieviittana niille oville, joista haluatte kulkea tulevaisuudessa.